Nyt tästä eteenpäin. Siirrytään tänne poronhoitopuolelle. Meillä aikataulu todella niin myöhässä. Saatte myöhemmin puheenvuoron. Joo, se liittyy ihan demokratiassa yleensä saa keskustella ja kun pyytää puheenvuoroa, niin sellainen myönnetään. Saanko esittää kysymyksen teidän paikalla olevalle lintuasiantuntijalle? Sen verran kysymys. Ehkä minulla on hieman hatarat tiedot biologiasta. Milloin merikotka, maakotka, kalasääski pesii? Maakotkan pesintä alkaa maaliskuussa. Se rupeaa rakentamaan sitä pesää ja se on kaikkein eniten häiriöaltis siinä pesinnän alkuvaiheessa huhti-toukokuulla, kesäkuun alussa, jolloin ne poikaset on kuoriutunut. Merikotka suurin piirtein samaan aikaan ja kalasääski, joka on muuttolintu, tulee vapun jälkeen ja sen pesintä alkaa siinä toukokuulla, päättyy, poikaset lähtee pesästä elokuun alussa. Tähän vielä jatkokysymys. Onko näillä linnuilla poikkeuksellisen hyvä kuulo? No sitä minä en ole mitannut, eikä sitä varmaan kukaan mitannut, mutta siitä on selvityksiä, miten lähellä näitä pysyvää asutusta, tietä tai muita häiriötekijöitä ne ovat pystyneet pesimään. Kun tässä puheenvuoronne aikana niin tuli, että poraaminen häiritsee lintujen pesintää ja mä kauhiasti ihmettelen, jos se 12 000 kilometrin päässä Nigeriassa talvilomaansa viettävä kalasääski niin häiriintyy siitä, kun talvella porataan. Sitä porausta tapahtuu varmaan kesälläkin siellä. No niin, eiköhän tämä keskustelu tässä yhteydessä riitä ja mennään tähän poronhoitoon. Palataan tänne käytännön elämän tasolle. Meillä on Sanna Hast vuorossa Paliskuntain yhdistyksestä ja aiheena on poronhoidon ja kaivostoiminnan yhteensovittaminen. Ole hyvä. Kiitoksia puheenjohtaja. Hyvää iltaa ilmeisesti kaikille minun puolesta. Tosiaan Sanna Hast on minun nimeni ja olen Paliskuntain yhdistyksellä porotalousneuvojana näissä erityisesti maankäyttöön liittyvissä asioissa, luonnonvarahankkeiden suunnittelussa ja maankäyttöön liittyvässä suunnittelussa. Ja mun tausta on tutkimuspuolella, että mä olen tutkinut Pohjois-Suomessa erilaisten luontoteustaisten elinkeinojen yhteensovittamista ja myöskin näitä suunnitteluprosesseja. Ja minulta pyydettiin tänne puheenvuoro nyt liittyen poronhoidon ja kaivostoiminnan yhteensovittamiseen. Eli puhun aika yleisellä tasolla aluksi, että saatte vähän kiinni siitä, että mistä on kyse, kun aletaan miettimään poronhoidon ja kaivostoiminnan yhteensovittamista. Mutta täällähän nyt ei varsinaisesti vielä mitään kaivostoimintaa ole. Ja mistä kaikesta täällä sitten aletaan puhumaan, kun mietitään poroja ja sitten kaivoksia. Poronhoito on Pohjois-Suomen pannu edelleen elävistä elinkeinoista. Ja se perustuu luonnonlaitumiin. Se on aivan perusedellytys, että on olemassa laajoja alueita, mitä porot voi vapaasti laiduntaa. Tämähän on poronhoitolailla turvattu poronhoidon elinkeinolle erityinen oikeus Suomen poronhoitoalueella. Ja poronhoitoa harjoitetaan siis aina myöskin paliskunnassa, eli tällaisessa maantieteellisessä rajatulla alueella. Ja paliskunta, se sisäinen rakenne, niin se koostuu tämmöistä erilaisista toiminnallisista alueista, eri vuodenaikaisista laitumista, vasoma- ja rykima-alueista ja niin edelleen.
Ja sitten on useasti tällaisia alueita, mitä ei jonain aikana käytetä ja sitten jonain aikana käytetään, eli niin sanottuja reservialueita. Poronhoito on äärimmäisen riippuvainen siitä, että on olemassa riittävästi tällaisia laidunalueita ja myöskin siitä, että ympäristö on hyvässä kunnossa. Nyt päästään lähemmäs tätä minun erityisosaamisaluetta, eli poronhoitoa ja muuta maankäyttöä. Tuossa nyt nähdään, että tuossa on tuo kartta, mikä on koko Suomen poronhoitoalue. Siinä näkyy myös paliskuntarajat. Ja tuossa kartalla näkyy erilaisia maankäyttö- tai luonnonvarahankkeita, joko jo toiminnassa olevia tai suunnitteluvaiheessa. Ja niin kuin tuosta nyt heti näette, niin joissain paikoissa enemmän jotain toimintaa ja joissain toisaalla jotain muuta toimintaa. Ja sitten mikä pitää tätä karttaa katsellessa muistaa, niin noi tuollaiset ikään kuin valkoiset alueet, niin nehän ei ole sellaisia alueita, missä ei olisi mitään toimintaa, vaan siellä on muun muassa metsätaloutta, maataloutta ja niin edelleen. Ja tämä muu maankäyttö on elinkeinon kannalta niin yksi suurimmista uhkista, mitä se kohtaa tällä hetkellä. Koska näitä laitumia menetetään tämän muun maankäytön vuoksi, joko suoraan tai sitten erilaiseen häiriötoimintaan. Ja sitten on arvioitu, että vuoteen 2050 mennessä erilaista ihmistoiminnasta aiheutuva häiriö, niin se ulottuu jopa 50 tai 80% tästä koko pinta-alasta. Poroeläiminä kuuluu yhtenä tämmöiseksi niin kuin herkimmin häiriintyviin lajeihin. Mitä vaikutuksia sillä muulla maankäytöllä on? No, niin kuin sanoin, vähentävät suoraan porolaidunten määrää, pirstovat tämmöisiä yhtenäisiä laidun kokonaisuuksia, aiheuttaa tämmöistä välillistä laidun menetystä häiriön vuoksi. Porojen luontainen laidunkierto voi muuttua, ja tämä kaikki aiheuttaa sitä, että laidunpaine muissa osissa sitä paliskuntaa kasvaa, mikä taas aiheuttaa sitä, että ne laitunut. Porojen vasojen teuraspainot laskee, yleensäkin vasatuotto laskee. Voi syntyä ristiriitoja muiden maankäyttäjien kanssa. Voidaan suoraan menettää rakenteita aitojenkäyntiä. Voi aiheuttaa suoria vahinkoja poroille. Sitä kautta kaikkien näiden yhteisvaikutuksesta koko toiminnan mielekkyys ja kannattavuus, ihan suora taloudellinen kannattavuus laskee. Mutta mä puhun sitten kaivostoiminnasta. Tämä on vähän vanha kartta, mutta se on siinä siksi, että, tai nyt kauhean vanha, 2012. Mutta kuitenkin niin tässä näkyy siis paliskunnat ja sitten näkyy tällainen erityyppiset kaivannaisalaan liittyvät valtaukset, kaivospiirit, JNE, mitä löytyy poronhoitoalueelta. Tuossa alla on toi linkki tukee tuonne kaivosrekisterin karttapalveluun, missä on tämä ajantasainen. Mutta siellä ei näy näitä paliskuntarajoja, niin siksi mietin tähän. Koska kun poronhoitoa lähdetään miettimään, niin se olisi tärkeää aina ajatella sitä paliskuntaa, missä toimitaan. Koska se paliskunta toimii ainoastaan sen paliskunnan sisällä. Ja siellä sisällä toimittaessa niin se on niin kuin tiedostettava, että mitä muuta maankäyttöä siellä jo on, mille alueelle tavallaan ollaan tulossa, minkälaisia laitumia tai vastaavia on kyseessä, tai kulkureittejä ja niin edelleen. Ja tässä nyt myöskin mainitaan, että mitä tällä hetkellä poronhoitoalueella on toiminnassa Kittilän kultakaivos
ja Kevitsan kaivos Vahtavaarainen tällä hetkellä toiminnassa. Pitkälle edenneitä kaivoshankkeita, missä YVA on tehty, tuossa luetellaan, ja missä on tällä hetkellä YVA meneillään, on tuolla liittyen Kittilän kultakaivoksen laajennuksen Kuotkonmalmin. Muita tällaisia merkittäviä, mitä on meneillään, mitä ei voi vielä ehkä puhua ihan kaivoshankkeista, mutta kuitenkin merkittäviä esiintymiä, missä tehdään tutkimustoimintaa. Niin tuossa. Mutta että paljon on malminetsintää poronhoitoalueella. Ja niin kuin tuosta näkee, niin koskettaa joitakin paliskuntia enemmän kuin toisia. Keski-Lapin alueella selkeästi ollaan kiinnostuneita. Ja sitten, missä nyt puhutaan, niin Palojärven paliskunnassa tuolla näette tämä. Näette, että sielläkin on ihan tuollainen merkittävä läntti. Tokihan on kyseessä malminetsintälupa tai valtausalueet, varausalueet, että se ei tarkoita sitä, että se koko alue olisi menossa kaivokseksi tietystikään. Mutta kuitenkin, mitä tämä sitten tarkoittaa? Täällä on nyt tällainen kuva, missä näkyy toi Oraniemen paliskunta, missä Kevitsan kaivos on. Niin näette, että se voi yhden paliskunnan kannalta tarkoittaa sitä, että nämä erilaiset varaukset, hakemukset ynnä muut menee jopa yli puolet siitä paliskunnan koko pinta-alasta. Tämä tarkoittaa paliskunnalle erilaisia lausuntopyyntöjä ja sitten aiheuttaa paljon huolta siitä, että mitä tämä nyt oikeasti tarkoittaa. Missä me mahutaan toimimaan, kaikki näyttää olevan vallattua. Ja koska täällä on jo toiminnassa olevia kaivoksia, niin meillä on jonkinlaista käsitystä siitä, että mitä se poronhoidon kannalta tarkoittaa. Kaivostoiminta, miten se vaikuttaa. Se vaikuttaa porojen laidun käyttöön muuttaen sitä. Tulee tämmöinen laajakin välttämisalue sen häiriöön, missä on sitä häiriötä. Eli se laidunpinta-alan menetys on huomattavan paljon suurempi kuin se itse kaivosalue tai kaivospiiri. Tietysti aiheuttaa sitä laidunpainetta muille jääville alueille. Ja voi muuttaa niin kuin sitä, että erotuskäytäntöjä, eli jos se sijoittuu se toiminta jollekin keskeisille kulku- tai kokoontumisalueille ja sekoittaa tämän touhun, niin se pistää sen koko paliskunnan poronhoitokäytännön niin uusiksi moneksi vuodeksi, vuosikymmeneksi tai jopa peruuttamattomasti.